No niin, se alkaa taas Suomi heräilemään sunnuntai-aamuun helmikuussa 2023. Kuka sitä nyt mitäkin sunnuntai-aamuna tekee? Minä lähdin pyörälenkille. Teen muuta kuin tervetuloa Tapioteen kyytiin. Melkein pakko pysähtyä tähän kahtoon. Miten nopeasti se alkaa vesi jäätymään tuossa joessa, kun on pitempään pakkasta. Tässä on taas vähän vaihellut nämä lämpimät päivät ja pakkaspäivät. Nyt kun näitä pakkaspäiviä on tarpeeksi, niin sitten pakkanen tekee tehtävänsä. Tämänkin päivän pyöräilysuorite noudattaa kaavaa. Lähdetään ajamaan Inseralla jonnekin, syödään siellä bannaani ja palataan takaisin. Kehittelin tämmöisen yksinkertaisen reitin, että ensin ajetaan tätä Kehä Ykkösen varressa menevää KLVtä tuonne Tampereen motarille asti, vai miksi sitä nyt sanotaan kolmostie kuitenkin. Sitten lähdetään suunnilleen pohjoisen suuntaan tuonne Vantaankoskelle asti. Ja sitten sieltä jostakin Ylästön kautta ajelen tuonne jokivarteen ja siitä hiekkateitä maaliin. Parin viikon takaisen lenkki on nyt se erotus, että tänään olen liikkeellä tässä aamun vielä noustessa. Siinä missä edellinen aktiviteetti tuli suoritettua illan hämärtyessä. Jostakin talojen takaa, no hädin tuskin en näkee, mutta täysi kuu paistelee vielä. Ovelasti se siellä kurkkii samaan aikaan, kun tuolla jossakin vissiin nousee aurinko. Täällä on taas joku 7-8 astetta pakkasta. Toivottavasti istut näyttöpäätteesi ääressä jossain mukavassa lämpimässä paikassa ja sinulla on saatavilla snackseja ja hyvää juotavaa ja muuta välipalaa. Nyt on edessä pieni alamäki. Haluan jakaa sinulle tämän videon välityksellä tämmöistä pientä kylmää talviviimaa. Katsokaa tähän malliin. Katsotaanpa muuten paljonko tässä ekassa kunnon alamäessä tällä reitillä niin Insera ottaa itselleen vauhtia. Oi, siellä on jalankulkijoita tulossa vastaan. Kehtaankohan ajaa täysiä? Minut on onneksi huomattu. Noin, siitä sujahetaan. Se on vähän päälle 30 vauhti nousee. Ei mahdottomia. Varsin maltilliset ja turvalliset vauhdit. Tietysti pitäkäämme aina silmät auki. Täällä liikenteessä on muitakin kuin pyöräilijöitä vain. Aina on pieni draamamomentti näillä lenkeillä. Edeltävällä reissulla mä sain tuon etuvaihtajan vaijeri jotenkin pois paikoltaan. No, sitten kun mä pääsin kotiin, päivä parisen hässäkän jälkeen sitten kiristelin vaijerin takaisin paikalle, mutta ei se etuvaihtaja oikein ollut entisensä sen jälkeen. Mä sain sen vaijerinkin jotenkin rispaantumaan ja sormiini haavan sen session aikana. Ja sitten mä jotenkin keplottelin tuon etuvaihtajan asentoon 2, eli keskimmäiselle rattaalle, kun noita etulehtisiä siinä on 3. Ja siitä kakkoslehtiseltä ihan hyvin pystyy operoimaan noita kaikkia takavaihteita ilman, että menee ketjut pahemmin ristiin. Eli tuommoisessa asennossa ne tällä hetkellä sitten ketjut ja rattaat ovat. Kaiken päälle vielä tuo keskiölaakeri rupesi pitämään pahaa ääntä, kun mä kampisarjaa siinä pyörittelin. Mutta voi hyvänen aika. Pitää varmaan käyttää tämä konkeli jonkunlaisessa ennakoidussa keväthuollossa, ennen kuin siellä tuossa reilun kuukauden perästä alkaa ihan oikeat kevätruuhkat. Huolloissa nimittäin. Tuossa ollaan hyvä semmonen suunnitelma tehty tuon brevettikaveri Jarnon kanssa, että minkälainen revettisarja ajettaisiin tänä vuonna. Me on molemmat ilmoittauduttu Espoo 200-selle, eli tämä, onko se niinkö sitten Helsingin seuvun vai pääkaupunkiseuvun, miten se nyt sanotaan, mutta tämän seuvun brevettikauden virallinen kevätavaus. No sitten
Sitä seuraava suorite olisi Helsinki-Valkeakoski-Helsinki, brevet 300 kilometriä. Ja sitten kun se on ajettu, niin Helsinki 400 omatoimisena vissiinkin. Eli se vuoden 2019 400 reitti, jonka olen itse kyseisenä vuonna ajanut. Elämäni ensimmäinen brevetti ja heti komiasti 400. No sitten kun ajetaan se Helsinki-Valkeakoski-Helsinki, niin sinähän mennään hyvin pitkään tätä kolmostien vartta. Ensin tässä motarin maastossa kelviä pitkin ja sitten niin ihanata 130. Kokkolan seudulla niillä on se Pietarsaari ja helsinkiläisillä on se Korkeasaari, sanottiin kerran ratiossa semmonen vitsi. Oikein vitsin murjasivat. Mutta so far so good, niin kuin ne sanoo Lontoossa. Mun keskiolaakeri ei ole vielä tässä pyörässä leiponut kiinni, enkä kyllä korvallani kuule sen kovin paha ääntä edes pitävän. Toivottavasti nyt on väärä hälytys koko laakeriremppa. Mitäs täällä on? Onneksi en ole raleskillani liikenteessä. Kahtokaa, graveliä. Siis mä voin kyllä väittää, että tuo nuoli näyttää tänne päin. Ja heti tulee hirveät barrikaadit vastaan. Voi hyvät. Mä oikein lampunkin pistin tuohon eteen, kun hämärässä ajamaan lähin. Tuo on hyvin tuommoinen nimellinen tuiju. Se ei paljon semmosia pimeitä polkuja valaisi, mutta lähinnä toimii tuommoisena merkkilyhtynä, että meikäläisen voi täältä hämäristä havaita. Vaikka täällä nyt enää niin hämärää olekaan. Täytyy sanoa jalankulkijoita mä oon nähnyt, mutta toista pyöräilijää en vielä ensimmäistäkään. Kannattaa lähteä aamulla, niin saa ajaa rauhassa. Ei oo turhaa tungosta. Kahtoin justi, että on semmoista uljasta inseera keskinopeutta, eli vähän reilua 15 kilsaa tunnissa edennyt. Täällähän on mukava lähiökelveillä painella tämmöisiä vauhteja sunnuntai-aamuna. Katuplätkät sanovat, että olen kohta Vantaan koskella. Tarkoittaa sitä, että päästään niin sanotulle bannaanin mittaselle. Se on mukava tällä inseeralla ajella täällä. Tämmöisiä rauhallisia kelvilenkkejä. Maantiepyöräkä se on semmonen kiikkerä. Se jotenkin kaipaa semmosia kovempia vauhteja. Se voi olla, että tuossa kun kesä tulee, niin yhä useammin autan itseni junalla teleporttaamaan tuonne johonkin sanotaan Keravan korkeudelle tai jopa Järvenpäähän ja lähden sieltä sitten vähän rauhallisemmille teille painelemaan niitä pikkusen kovempia vauhteja. Jahka niikseen tulee. Vielä tässä saa pari kuukautta odotella ennen kuin tänne maantiepyörä uskaltaa pihalle kaivella esiin. Se nukkuu vielä talviunta semmosen pari kuukautta. Mutta hip heijaa. Eipä oo sitäkään enää paljon jäljellä. Tässä kuluu se pari kuukautta nopeasti. Aika hyvä, kun tuossa kuuntelin, että pikkulinnut niin kauniisti laulaa. Se tietää, että kevät on lähellä, mutta kyllä täällä laulaa joku muukin. Semmoista pientä viheltävää ääntä ei pitänyt pikkulintu, sitä piti keskiön laakeri. Ai se tietää remonttia ja rahan menoa ja töitä pyörähuollolle. Sitten jos sieltä kuuluu tommonen variksen kaltainen raakkuna keskiön laakerista, niin on jo iso hätä. Taas saapui se maaginen hetki, kun noista laatukameroista lopahti akku, eli siitä alkaa hupi. Laitetaan tämä Denverin vielä laadukkaampi kamera kuvaamaan, kuinka suojaudutaan pakkasta vastaan Vantaan koskella. Mä oon luonnollisesti semmonen isoääninen kaveri, ja vaikka tämän Denverin audiolaatu on täyttä timanttia, niin täytyy silti isoäänisen kaverin niin kuin minun huomioida erityisesti se, että en ala käyttämään sitä kuuluvaa ääntäni tämän kameran kuvatessa. Mutta joo, mä pistän tämän kuvaahan tämmöstä timanttista B-rollia ja nyt näet kuinka puetaan
ekstra takki päälle, jottei tule kylmä, kun pidetään pieni kuvaussessio. No niin. Joskus tämä kamera tekee sitäkin, että se aivan yhtäkkiä lakkaa kuvaamasta. Niin sanotusti pätkäsee tämän videofailin poikki keskeltä ja kamera sammuu. Mutta jostakin kummaa syystä tässä Denverissä tuo pakkasen kesto on aika timanttinen verrattuna noihin GoProihin. GoProt on isketty sinne lattaukseen. Sieltä GoProjen seasta muuten napataan tonne takin taskuun jo valmiiksi. Mitäs muuta kuin pannaani. Jos se nyt tuolta vaan sais kispastua ilman, että kamerat lentävät tiehensä. Tällainen etujarru kevyesti pohjaan painettuna ajelen tänne Vantaankosken sillalle. Mähän voisin ruveta pitää sellaista pyöräilyaiheista podcastia Vantaankosken sillalla. Komiasti kuohuu. Koski on tietysti jäistä vapaa, kun vesi virtaa, mutta siellä vähän edempänä alkaa tuosta jäätä pikkuhiljaa kertyy siihen paikkaan, missä vesi ei enää niin voimakkaasti virtaa kuin tuossa koskessa. Hauska näköinen muodostelma. Siellä on muutama jääpuikko tuohon kosken nurkalle kertynyt. Kiva, kun sitä lähistöltä löytyy näitä tämmöisiä pieniä kohteita, jossa voi pannaani syöntiin pistäytyä. Niin pannaani hyvänä aika melkein unohin. Kaikista tärkein. Muista syödä pannaanisi. Joku sanoo tätä oikeaoppiseksi pannaanin kuorimistekniikaksi. No niin, aamupannaanit on syöty. Siellä ihan kivasti kamerat on repussa pysynyt lattauksessa. Ja ennen kaikkea tuo varavirtapankki on pysynyt päällä, ettei sitä tarvitse uudestaan käynnistellä. Toimintasuunnitelma on semmonen, että heitä repuun selkeä ja lähde ajamaan ennen kuin kylmä yllättää. Mitä voidaan todeta? Vantaakoski virtaa yhtä upeana kuin aina ennenkin. Pannaani maistuu hyvältä, pyörä kulkee ja randonneuri elämä on ihanaa. Tuntuu viisaalta pitää ekstra takkia päällä. Vielä ei oo kevät. Liikenteen humina ei ole täysin kaikonnut ympäriltä, mutta siis joku humina täällä kuuluu. Se kuuluu noista renkaista. Se kuuluu kuitenkin suurempana kuin tuo
etäältä kaikuva liikenteen humina. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä Viinikkala ylästötaival on semmonen mukava rauhallinen taival tämmöisellä vähän urbaanimmalla lenkillä. Pysähdytäänpäs tähän vähän tekemään pientä huoltoa ja napataan ekstratakki pois ja laitetaan kameravaljas takaisin rinnuksille. Kameroiden kanssa taiteilua pikkupakkasessa. Tämä videoblogin tekeminen, se on vaan niin mukavaa. Kärsi kylmästä ja pidä videoblogia. Tää jotenkin arvostaa tätä tämmöstä helppoutta, kun aikansa askartelee sillain, että peräortliipestä lentää kaikki eväät ja varavaatteet ja sun muut työkalut pitkin asfalttia silloin kun sitä haluaisi kaivaa vain jonkun varavirta lähtee. Se on mukava sillain videoblogitaktisesti ajateltuna, että kaikki kamat ei ole yhdessä pussissa. Noin kätevästi se kävi. Yllättävän hyvin kyllä tarkenee tämmöllä ohkaisella varustuksella. Mulla on siis pyöräilysortsit, merinokalsarit ja sitten tämmöiset Fjällrävenin ulkoiluhousut, perusurheilusukat ja joku vaelluskengät. Sitten yläkroppaa peittää merinopaita, pitkähihainen ja sitten Coritex takki. Ja niin kauan kun pysyy liikkeellä, niin asiat on hyvin. Sitten jos pitää pysähtyä, niin taukotakki on ehdottomasti kiskastava päälle. Ai niin, ja totta kai kaulassa on putkihuivi ja päässä on ihan perus pipo. Ja ne on väännetty semmoiseksi vähän niin kuin kypärähuppu-yhdistelmäksi, vai kypäräpipo, miksi tänne sanotaankaan. Ja sitten on nämä Goren lobsterihanskat kädessä. Tää on semmonen minimivarustus, jolla tämmöisellä pikkupakkasella pärjää. Muussa tapauksessa sitten, jos olisi pakkasta, niin enempi olisi ehdottomasti laitettava myös lisää vaatetta. Mutta mä nautin tästä ajelusta täällä pikkupakkasessa. Edelleen se sama reenifilosofia pätee tänäänkin itselläni, että ei sillä vauhdilla ja matkan mitalla niin väliä, kunhan nauttii siitä, että semmoista itselleen sopivaa vauhtia etenee tällä pyörällänsä ympäri vuoden. Jossakin laulaa varis. Hieno tunnelma, kun pysähtyy hetkessä ja kuuntelee. Katselee ja ihmettelee tätä ympäröivää todellisuutta.
Tadaa, on pongattu ensimmäinen pyöräilijä. Johan tässä tommosen melkein 22 kilsaa sai polokasta. Saavun Haltialaan kohta. Vois käydä katsomassa siinä pihapiirissä, ovatko eläimet laitumella. Uskaltaako ne ulos näin pakkasella? Sama meininki kuin kuukausi takaperin. Jarnolle terveisiä. Kuukausi sitten ajeltiin Jarnon kanssa täällä. Pehtorin pihalla pallaa nuotio padassa ja komia Vintage Valmetti seisoskelee siinä paikallaan. Kesän maataloustöitä odotellessa kaiketi. Täällähän nämä nyt on. Onko nämä sitten niitä ayshireitä vai ylämankaria vai mitä lienee? Kaverilla on sen verran karvasta leijeriä päällä, että ei näillä kylmä tuu. Piti nyt ihan uteliaisuutta tulla kurkkaa, että olisiko tämä taival ajettavassa kunnossa. Tämä tie tai polku, joka kulkee pellon reunaa ja joen vartta pitkin, mutta vähän näyttäisi, että siinä on urille kertynyt jäätä. Ei vihti lähteä sinne liukastelemaan, mutta joku toinen kerta sitten voisi käydä tästä ajamassa vaikka aina tuonne Pitkäkoskelle asti. Siinä menee aivan mukava reitti. Mutta miksei sitä toisaalta Kellarimäenten kreiveleitä pitkin kävisi vielä vähän lenkkiään höystämässä. Tässä pitkällä suoralla vissiin on ollut ihan hoidetut hiihtoladut silloin kun lunta on ollut pikkusen enämpi. Nyt ei ole ennen kuin hiihtoladun rippeet. Onneksi tässä on tätä paljasta pintaa sen verran esillä täällä tien varressa, että tässä tohtii ajella. Mukavasti tässä on lenkki muodostunut tämmöiseksi tähän mennessä 24 kilsaa pitkäksi. Sitten kun mä pääsen tästä kotiin, mä arvioin sitten, että kilometrejä on lähemmäs 30. Ei ole taaskaan tarvinnut kauas lähteä. Niin on saatu kuitenkin lenkille mittaa. Ja videoblogiin vähän jutun juurta. Lenkki alkaa komiasti olemaan pikkuhiljaa loppupuolellansa. Tuossa katsoin kelloa. Semmoisen 2 tuntia ja 10 minuuttia mä oon tässä nyt tätä tämän päivästä taivaltani tehnyt. Monenlaisia eläimiä sitä on bongannut. Niin tommosia villejä kuin kesynpuoleisia. Siinä kun Haltialaa lähestyy, mä näin taas jotain peuroja tai kauriita. Kauris tai peuris, mikä lienee. Tuo nyt ei ole hirvieläin. Tuo on hevonen. Ja hyvä ystäväni, on tullut aika kiittää sinua siitä, että sinä olet katsonut tämän videon. Minä toivotan iloa ja rauhaa sinun päivääsi. Ja me nähdään taas takkuu varmasti seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana. Heippa!